siellä valitettavasti. Tässä lähikentällä on nyt agility-näyttely, kuulin äsken, niin tulinpa piipahtamaan tässä ihan lähemmän kentällä, tässä ihan meidän lähellä. Muutama 100 metriä tuolta päin tulin tänne. Katso, tätä koiranäyttely on tuolla, niin... Koiria on paljon tosiaan ja haututaakin kuuluu ja... Joo. Pieniä ja isompia koiria näkyy siellä olevan ja tollaisia esteratoja on. Oi, oi. Joo. Nyt onkin vähän, vähän pilvistä ja pikkusen tihkua täällä, niin. Niin, niin. Siellä Reina taisi miettiä tuolta. Eihän tässä. Mutta. Koira tuolla. Niinpä me varmaan tuonne noin, niin. Ja sitten radalle jatkellaan harjoituksia.